Tämän videon aiheena on käydä läpi kisan suuren pyramidin kuninkaan kammion mittasuhteita. Ja kun niitä mittasuhteita tutkitaan, niin me huomataan, että mikä matemaattinen mestariteos tietysti tämä koko pyramidi on, mutta myös, että tämä kuninkaan kammio on aivan vastaavasti, vaikka se on siellä sisällä piilossa pyramidissa, niin myös se kätkee matemaattista kieltä hyvin paljon itseensä. Ja nämä asiat, mitä sieltä löydetään, on hyvin merkittäviä. No, me voitaisiin aloittaa sillä, että hahmotellaan tähän näkyviin ensiksi tämä kuninkaan kammio. Olen piirtänyt tähän 4 tämmöistä apupistettä ja niiden avulla saadaan myös tämä itse kuninkaan kammio laitettua esille. Eli tässä tuli ensin nämä kammion lyhyemmät sivut ja yhdistetään ne vielä tästä sitten. Nämä on nyt tämmöisiä noin mittoja, kun käytetään ruutupaperia ja tussia. Pystytään piirtämään vapaalla kädellä näitä asioita. Ei tarvi viivottimia ja harppeja apuna, niin sen takia toimitaan tällä tavalla. No, kuninkaan kammioon liittyen heti tämmöinen ensimmäinen juttu on se, että sillä on merkitystä, millä mittayksiköillä me lähdetään liikkeelle. Me voitaisiin käyttää metrejä, kilometrejä, millimetrejä, maileja, tuumia, jalkoja tai mitä tahansa eri mittayksiköitä. Ja me aina päästäisiin loppujen lopuksi samaan tilanteeseen, eli tämä kuvio itsessään ei muutu siitä mihinkään. Ihan sama, mitä mittoja me käytetään. Ja kun tätä kuviota tarkastellaan, niin me huomataan, että se on itse asiassa semmoinen kuvio, joka on rakennettu mittasuhteella 1:2. Eli sillä tavalla, että tämä pienempi sivu on 1 ja tämä pitempi sivu on 2 kertaa tämä pienemmän sivun mittainen, eli se on 1:2. No, me voidaan myös lähteä puolittamaan tämä kuninkaan kammio. Ja merkitään sitä vaikka tämmöisillä pienillä pisteillä näkyviin. Tässä me puolitetaan tämä kammio, jolloin me saadaan sitten 2/4. Eli 4 on semmoinen nelisivuinen monikulmio, jossa kaikki sivut on yhtä isoja. Eli tässä on kaikki ykkösiä, 1, 1, 1 ja 1, ja vastaavasti toinen 4 on tällä toisella puolella. Ja tämä on nyt se lähtötilanne, mikä tällä kuninkaan kammiolla on. Me voidaan tännekin laittaa vielä se 1 näkyviin, koska tuokin seinämä on tasan 1 mittainen. No, lähdetään ensimmäiseksi hahmottelemaan tästä toinen näistä merkittävistä jutuista. Ja lähdetään tekemään se sillä tavalla, että jaetaan hieman eri tavalla tämä kuninkaan kammio 2:1. Eli jaetaan se 2:3. Ei neliöitä enää, vaan kolmioita. No, jotta tämmöinen nelikulmio voidaan jakaa kolmioiksi 1:1, niin meidän pitää tältä päätykulmasta toiseen kulmaan käytännössä tehdä se jako. Ja tähän tulee tämmöinen keskipiste, jonka kautta sitten tämä jako tehdään näin. Ja meitä kiinnostaa nyt tietenkin hirvittävän paljon tässä vaiheessa se, että mikä tuli tämän jakajan pituudeksi. No, meitä auttaa se, että me huomataan se, että tämä on itse asiassa suorakulmainen kolmio.
minkä takia meillä on käytössä niinkin mukava asia kuin Pythagoran lause. Pythagoran lause pätee aina suorakulmaisissa kolmioissa, ja sen mukaan tämä hypotenuusa täällä, niin sen neliö on yhtä iso kuin tämän pienemmän kateetin tai lyhyemmän kateetin neliö plus tämä isomman kateetin neliö. Eli se tarkoittaa sitä, että jos merkitään x:llä tätä hypotenuusaa tässä, niin sen neliö, eli x toiseen, on yhtä iso kuin tämä pienemmän kateetin neliö, eli 1 toiseen, plus sitten tämä pitemmän kateetin neliö, eli 2 toiseen. No, ratkaistaan ihan normaalisti tästä tämä x, niin me saadaan, että x on neliöjuuren sisällä 1 plus 4, eli x:ksi saadaan semmoinen luku, kun 4 on juuri 5. Eli voidaan merkitä se tännekin näkyviin, niin x:ksi saatiin tämmöinen luku, kun 4 on juuri 5. No, se on hyvin merkittävä luku. Ja itse asiassa se on juuri se luku, joka auttaa meitä saamaan tästä kuninkaan kammion perustuksista esille täsmällisen kultaisen leikkauksen. Ja se on mahdollista saada esille kahdella eri tavalla. Ja ensimmäinen tapa saada se esille on se, että lähdetään katsomaan tätä. Otetaan tästä ensinnä tämä pienempi kateetti. Eli laitetaan, että 1. Ja lisätään siihen sitten tämä hypotenuusa, eli 4 juuri 5. Ja otetaankin niiden keskiarvo. Eli jos mietitään, että tämmöinen matka, joka kuljetaan täältä kulmasta ylös, eli 1, sitten siihen lisätään vielä matka, joka kuljetaan täältä päätykulmasta päätykulmaa, niin meillä on siinä matka, jonka mittaa 1 plus 4 juuri 5. No, jos meitä kiinnostaa, että missä kohti se on se sen matkan puoliväli, no sehän on jossakin niin kuin tällä alueella, niin mikä se on sen puolivälin mitta? Niin sehän on käytännössä 1 plus 4 juuri 5 jaettuna kahdella. No, tää onkin sitten itse asiassa tasan tarkka kultainen leikkaus. Eli näitten puoliväli onkin tasan tarkka kultainen leikkaus. Ei likiarvo, vaan täsmällinen arvo. No, toinen tapa saada aikaiseksi tämä sama tulos on, kun kuletaan se sama matka, eli mietitään, tai ei oteta matkana, vaan mietitään nyt suhteen. Eli suhteutetaan asioita. Kun otetaan semmoinen ensinnäkö tämä pienempi kateetti yhdistettynä tähän hypotenuusaan ja mietitään niiden summan suhdetta tähän pitempään kateettiin. Eli 1 plus 4 juuri 5 suhteutettuna eli jaettuna kahdella. Niin silloin tämän kolmion avulla me saadaan taas tasan tarkka kultainen leikkaus. Ei likiarvo, vaan täsmälleen kultainen leikkaus. No, siinä ei ole, vaikka tämäkin on jo hyvin paljon, niin siinä ei ole kuin maksimissaan vasta puolet siitä, mihin tämä kuninkaan kammio itse asiassa pystyy. Ja sanotaan vielä tähän väliin, että tämä 4 juuri 5 tässä, niin viitteet siihen, että tämä on tehty tarkoituksella, löytyy monista tieteellisistä tutkimuksista, joissa on todistettu ja pohdittu sitä, että tämä kuninkaan kammion korkeus näillä samoilla pelkistetyillä numeroilla, jossa ykkönen on
ja kakkonen on ne leveys ja syvyys, niin se kammion korkeus on myös saatu mitattua 4.5. Eli se sama luku on saatu myös mittaustuloksena siihen korkeuteen yhdistettyä, joka vastaavasti korostaa vaan tätä, että tämä olisi tarkoituksella tehty, niin kuin se on tarkoituksella tehty. No, egyptiläiset, nyt mennään siihen toiseen asiaan, niin egyptiläiset tykkäs käyttää köyttä, kun he teki geometriaa ja mittasi ja jakoi asioita. No, esimerkiksi ensimmäinen suorakulmainen kolmio tehtiin sillä tavalla, että oli köysi ja siihen tehtiin tasaisin välein yhteensä 12 solomua. No, nämä 12 solomua sitten aseveltiin sillä tavalla, että tuli 5 solomua, 4 ja 3 solomua. Ja näin me saatiin tehtyä niin sanottu 5-4-3 kolmio, joka on itse asiassa suorakulmainen kolmio. Ja saatiin luotua ensimmäinen suora kulma sen avulla. Ja tämä on siis kaikki tapahtunut muinaisessa Egyptissä. No, jos me vähän mietitään tätä mittaustyyliä, niin jos me ajatellaan, että meillä on tässä tämä sivu, jonka mitta on 1, niin jos meillä olisi sen mittainen köysi käytettävissä, niin me voitaisiin laittaa se köysi tähän ja kaajettaa se sitten tähän niin kuin, tälle pitemmälle seinälle sillä, että se köyden toinen pää jäisi tänne edelleen ja toinen pää tulisi sitten tähän niin kuin, keskikohtaan. No, jos me käytettäisiin tätä paikkaa sillä tavalla, että me piettäisiin, vaikka joku kaveri pitäisi sitä köyttä siinä paikoillaan tai kivi olisi sen päällä ja me lähettäisiin sitten pyörittämään sitä köyttä täällä kuninkaan kammio sisällä, niin me saataisiin jotakin sen tyylistä, että jos me lähettäisiin täältä päästä liikkeelle, niin me lähettäisiin pyörittämään sitä köyttä. Me päästäisiin pyörittämällä tänne kattoon ja vastaavasti täältä katosta me päästäisiin sitten takaisin tänne alas. Ja näin me saataisiin yhden mittaisella köydellä pyöräytettyä tästä tämmöinen puolikas ympyrä. No, me tiedetään ympyrän laskusäännöistä esimerkiksi semmoinen asia, että ympyrän piiri P, eli tämä piirin mitta, saadaan laskettua semmoisella kaavalla, kuin että 2 pi r, eli 2 kertaa pi kertaa säde. No, tässähän meillä se säde on se, nimenomaan se köysi, joka on yhden mittainen. Eli meidän r on ykkönen, mikä tarkoittaa sitä, että se vähän niin kuin häviää tästä, koska se on merkityksetön. Mikä tahansa luku kerrottuna ykkösellä on edelleen se mikä tahansa luku. Ja näin me voidaan poistaa tämä R tästä meidän kaavasta kokonaan pois tässä tapauksessa. No, sitten me huomataan, että meillä ei olekaan tässä se kokonainen ympyrä, vaan meillä onkin itse asiassa vaan puolikas ympyrä. Eli meidän piiri onkin puolet pienempi mitä normaalisti ympyrässä. Ja no, me saadaan semmoinen tilanne tässä kaavassa aikaiseksi, kun me lähdetäänkin ja tehdään sillä tavalla, että ihan jaetaan tämä meidän kaava puolittain kakkosella. Eli me halutaan saada tilanne, jossa meillä on puolikas P. Niin silloinhan me saadaan tilanne, jossa meillä on P per 2 on yhtä kuin 2 pi per 2. Ja tästä nämä kakkoset nätisti lähtee pois. Niin me saadaan tilanne, että p per 2, eli sen piirin puolikas, on täsmälleen
pi. Eli tämän mitta, joka kulkee täällä kuninkaan kammiossa, ei ole likiarvo piistä, vaan se on täsmälleen piin mitta. Ja näin meillä on kuninkaan kammion sisällä sekä kultainen leikkaus, joka tuli kolmioitten avulla, että meillä on pii, joka me saatiin tämmöisen kiertoliikkeen avulla. Eli voidaan puhua niinku tämmöisistä matemaattisesti erittäin tärkeistä, merkittävistä mitoista, suureista. Ja ne molemmat, ei vain toinen, vaan molemmat löytyy kuninkaan kammion perustasta, ei likiarvoina, vaan tasan tarkkaan täsmällisinä arvoina. Sen takia kuninkaan kammio on matemaattinen mestariteos. Se sisältää juuri oikeat mittasuhteet, jotta sen avulla pystytään tuottamaan kaksi koko matematiikan kannalta todella merkittävässä asemassa olevaa suuretta. Ja ihan sama, millä tavalla me laskettaisiin tämän homman todennäköisyyttä, että ne olisi tullut molemmat tähän sattumalta, niin se todennäköisyys on melko pieni. Ne on sinne rakennettu tarkoituksella ja se on tässä kultaisen leikkauksen ja piin osalta todistettu.